Selvä. Ja kymppipaikalle odotan Vino Tintoa. Vino Tinto, mies joka ei koskaan juokse suoraan. Ei, hän on hyviä poikittaisliikkeitä. Onko vinoutunut persoona? Mun mielestä Vino Tinto on ihan hyvä vaihtoehto, mutta itse siis käyttäisin taas hänen veljeä Vino Blancoa, joka on kuitenkin kaksosia saman paikan pelaaja, mutta ehkä siis paremmat hampaat. No. Eli siis sanotaanko, että Vino Tinto mun mielestä vähän hampaaton tähän. Joo, siis ainakin ne on. Joo. No vielä köyhämiehen Kuusela ja köyhämiehen Reini. Viimeisenä kysymyksenä ennen varsinaista ottelun alkua. Espanjasta Orimattilaa muuttanut uusi kärkimies Renfe. Andalusian Kuutsi. Mitä sanotte miehen pelitavasta? Andalusian Kuutsi. Niin, no aina. Kertoo kaiken oleellisemman mielestä. Niin, vetää kiskoilla, hyvin suoraviivainen, vahva. No. Ei, mutta että lähinnä se, että siinä pitää oikea-aikaisuus on kaikki kaikissa, etenkin joukkuekaveri. Joo, se pitää lyödä siihen eteen, kun se lähtee puskemaan sieltä. Busquets? Niin. Se on Sergio. Vicente del Busquets. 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 Ja sitten tietysti, että... Ottaako Busquets hänet joukkueessa? Anteeksi. Ja tietysti valitettavasti mä olisin itse halunnut nähdä Hollannin pelaavan ja Ruudman muassa. Ruudvan Masturboi, hänestä on nyt tullut aika paljon, aika iso tähti sanotaanko näin lyhyessä ajassa, voidaanko sanoa? Kyllä mun mielestä ehdottomasti ja ihan tiettyä tällaista kulttisuosiota enemmänkin niin saanut. Ja sitten toinen, kenet mielellään näkisi hyökkäyksessä, niin El Nistelrooy. El Nistelrooy. On toinen joo, joka on siis nyt ihan viime aikoina siis jotenkin noussut nimenä pinnalle. Että ei ole aikaisemmin oikein silleen. Pelaajana ei niinkään ole noussut pinnalle, mutta nimenomaan nimen. Joo. Mutta sittenhän on tämä, onko hän nyt norsulurannikosta tullut hyökkääjä, tämä Salomon Kalun pikkuveli, Imemun Kalu. Luuletteko, että hänet nähdään tänään jo kenties avauksessa? Muuten kyllä, mutta kuten sanoit, hän on norsulurannikkolainen ja tänään pelaa Espanjan Venezuelaa. Niin, mutta se voi, että jos tarpeeksi hyvin niin ottaa poskeet niin uusia pelaajia, niin Vicente nimenomaan, niin siis voi hyvin olla, että jopa tällaisia, koska eihän nykyään hän kuitenkin kaksoiskansalaisuuksia. Passin saa aika helpolla. Joo, kuitenkin puhutaan Espanjasta, ei puhuta Suomesta, jossa tämä on ihan siis todella vaikea ottaa niin poskeet, esimerkiksi ei voi ottaa Suomessa, koska he ovat Suomen valmentaja. Mutta sitten taas, että Espanjassa on ihan eri systeemit, helpompi saada niin kuin, nimenomaan. Mitenkä sitten tämä, kun kuulemma tänään saatetaan nähdä samalla stadionilla myös Sergio Ramonesin paluukeikka. Mahtuuko nämä tapahtumat nyt tänään samalle stadionille? No, kestääkö nurmi? No siis mun mielestä, henkilökohtainen mielestä, että niillä on niin eri kohdeyleisö. Siis Sergio Ramones on tavallaan legenda, mutta että kyllähän kuitenkin Espanja menet suoraan. Niin, epäile vahvasti, että... Ei tule vaikuttaa. Ei vaikuta ottelun lopputuloksia ainakaan. Ehkä saattaa yleisö määrää jonkun verran, mutta en usko, että dramaattista, koska kuitenkin Sergio Ramones, sillä on muutamia hittejä, mutta veikkaan, että painottuu ottelun loppupuolelle. Kuulemma ovat lomalla Kambodžassa tällä hetkellä, että... Lomalla Kambodžassa.